ottaa se lämö tuolta. Sasu soittaa. Se pitää oikein jalka laittaa nää ja räpylän noukata. Älä nyt ota mitään. Vaikka se kilivele, niin se on räpylä. Se on, jos se kilivele ylänummon mennessä, se on pakkien vika. Räpylä on aina. Maalivahin ensimmäinen käsi on räpylä. Ja tosiaan, jos yksin läpi piässä, niin se on minun aivan varma torjunta. Minä en oo ikinä päässyt mihinkään muuhun kuin pitostivaariin. Se on ihan vitun varma homma, niin se kun ne tuosta hommittaa noin, ja sitten se napattaa noin, se on kilivelle noin. Peli kun on poikki, viskattaa vittuilla mä sitten tällä syöttöpiste. Ja siitä tullut piste, ja se on siinä. Ja maalat sitten vaan maalalla. Tiettikö mikä on ihan vitu yliymmärrästä touhua. Kun ylivoima, niin maalivahdit hakkaa maalan lapaa, kun pitää 50 maalla tälle. Se on vittu kun maalat vaan haijoo 50 eestä. Ei vittu, se on mitään järkeä. Se pitäis ottaa tälle niin kuin minä. Ottaa tulla maali meidän päähän, niin vittu lyö pleksiin se maailma. Se on saatanan paljon parempi idea kuin vittu, se pitää ottaa tuosta lyö pleksiin se maailma. Ja vittu, jos tullut yksikin maailma polokkiin luiskimella vituksen maailma ja sanoo jätetään sitä vittu. Tosiaan, jos Ootse on valmentajana, en oo ikinä ollut Renetta. Tänä vuonna kävi Renessä, kun Jukka oli. Minä muistan, ekipas yksin läpi. Meni aivan vituuks tälleen, ja kyllä tyhjä maali, niin kyllähän se kun tuolta tuli kyllä vanhana räpylä miehenä oppi. Sieltä löyti perkele hanskasta. Sieltä se löyti, tieltä löyti kiekko. Ja vittu minä menen ensi vuonna, niin kuule, saapi saatana Arttu Luotikaset siirtää minun eestä, kun minä nappaselen uusia torjuntoja noin. No ensimmäinen viivalla nyt tulloo Hiltusväki yksin läpi. Tuolta yrittää längisti kato tuolta, kato ottaa tuolta. Vittu, se on kuule hase, saatana. Ei vittu, sitten joku saatanan paska yrittää, niin se kato tuosta mailalla liuutetta noin. Minä muistin, kun tein sen virheen 95 junnulla. Mä on tästä paska, että se pitää ihan vituusti. Ja kato, kun sä yrität mailalla liuutetta näin, niin sehän jää tähän. Se pitää ostaa semmonen saatanan vanha kohon mailla. Mikä vittu luistaa niin saatanasti. Ja sillä saa kato, se on heti 6 metriä niinku voittoja. Ja sen minä sanon kaikille maalivahdille yleisesti. Että se maali edusta, niin sitä ei vittu tarvii heti, kun se jölli ajaa sen jään tai jäässä, oli kuka tahansa. Tässä heiluu lapaa tässä maassa. Ja sitä ei tarvii näin vittu luistella. Se voi vaan mennä sinne, ottaa räpylä kätteen vittu torjua. Mitä vittua se hyödyttää oikeesti? Minä vähän luistelen tässä näin. Näin luistelen. Sitten näitä alkulämmittelyjä. Noin jo. Sen liku, että satana animaatiotorjuntoja tehdä. Vittu se ei tarvii kun oikein kun tullut, niin otetaan räpylä. Näin, oikein patja, näin. Vasen näin ja sieltä otetaan yläkulmasta. Se on ihan selvä asia, että se aina vettää nuo hyökkäät, niin se on vasen ylä, se on räpylä yläkulma. Minä sen verran tiedän tässä nyt. Jos mä laskisin, että se niin. Minä oon sen verran ollut vuotta maalivahtina, että ei oo kuule eikä P-junnullakaan ikää ollut saatana edes 3 vuotta, niin minä oon jo ihan ollut ykkösmaalivahtina. Tosiaan. Näin, ja minuthan on tosiaan Leijonaliiggaan valittu vuoden maalivahiksi. Näin. Tässä lämmitellään. Sen minä muistan, kun se oli Lehon Tommi valmentaja. Oli se tuska. Tupakilla käyt vaikka saatana pommisuojassa. Oli 3 tiiliseinät, niin ei auttanut, kun nyt haisee tupakka. Nyt haisee. Ei täällä saa polttaa. Pitää tuosta noin kilivellä napaa. Sanoo Leholle, että haasta passia. Minä poltan tupakkia surua. Ei vittu. Maata pitkin tummalla myös, niin se pitää räpyllä napaa. Ootte nähnyt varmaan kaikissa liikossa, niin ne tälleen kulumaan torjuu. Mutta todennäköisesti se on varma, ottaa räpylällä, ottaa noin ja viskaa kuule Pavel Datsukin yksin läpi. Se on aina yksi maan vissäjä. Tiedättekö muuten mitä? Okei, se on 3 häviillä ottelusarjassa. Ja tiedätkö kuka voittaa? Se on pelikanssi. Tiedätkö miksi niin se on? Se on kun minä oon opettanut sen maalivahdin, se on tämä torjunta. Oikein polvi.
Ensin vasen polvi, sitten mailla jäähän näin ja räpylällä hoitaa nämä vittu joka kuluttaa. Nämä vaan. Ja mitä sanoisin teettää? Minä olisin asiantuntijasta sitten kysymyksiä tähän teki näin. Ja minä ymmärrän sitä, kun maalin paljon on se näin jotenkin päin. Joo vittu. Joo, vittu miksi tää ei voi pitää oikeesti näin? Koko vitun peli ajan. Lähtee pelin jälkeen, ottaa pisse, avata se, hampailla ja juo se. Vaan ei, me ollaan nykyurheilijoita. Ne ottaa näin. Vittu mulla on jano kesken peliin. Joo. Sitten tulloo ensimmäinen lapsi, se meni maaliin. Ei vittu siinä on mitään järkeä. Pitäis olla kunnon nykymaalivahti niinku minä turjuu koko kolmannen erän jatkoerät sun muut pasket näin. Viskata kamppeet tistiin näin. Sanoo, että haastattiin oikeesti paska. Ja minä lähden nyt kaljalle. Ja pitäis näin homma toimia. Minä en tiedä mikä siinä on ongelmana. Minä en edes muista mihin minä alueen jätin. Joko loppu maalivahtineuvos? Mistä vaan